WebOodi on tärkein opiskelijan käytössä oleva verkkopalvelu. WebOodin kautta tehdään kaikki tärkeimmät opintoihin liittyvät toiminnot. Näitä ovat esimerkiksi kursseille ja lukuvuodelle ilmoittautuminen. Kurssi-ilmoittautumisajat vaihtelevat laitoksittain, joten tarkista kurssi-ilmoittautumisaika opetustapahtuman tiedoista. Oman pääaineesi tai ohjelmasi kurssi-ilmoittautumisajoista ja käytänteistä tiedottaa opintokoordinaattorisi. Oodin kautta kursseille ilmoittautuminen on ajankohtaista jo syyslukukaudella niille opiskelijoille, joilla on hyväksi lukuja aiemmista opinnoistaan. Muuten ensimmäisen vuosikurssin opiskelijoille on varattu paikat kaikkiin heidän lukujärjestykseen kuuluville kursseille. Jos käytössäsi ei ole vielä aaltotunnuksia, voit tutustua kursseihin myöskin kirjautumatta. Jos sinulla on jo aaltotunnukset käytössäsi, kirjoitus sisään pääsivu. Opiskelijat kirjautuvat sisään tämän linkin kautta. Minä menen nyt henkilökunnan kautta. Jos olit jo kirjautuneena johonkin toiseen Aalto-yliopiston palveluun, kirjaudut Oodiin automaattisesti. Jos et ollut, palvelu kysyy nyt aaltotunnusta ja salasanaasi. Oodin etusivulla näkyy muutama tärkeä uutinen ja ilmoitus. Vasemmassa reunassa on navigointipalkki, jonka kautta voit siirtyä eri sivuille. Alimpana palkissa löytyy kielivalinnat. Navigointipalkin kategoriat pienenevät ja suurenevat painamalla plussa ja miinusta kategorian nimen vieressä. Opettajan näkymässä on muutamia kategorioita enemmän kuin opiskelijan. Tulevana vuonna teette lukukausi-ilmoittautumisen aina Oodin kautta. Lukukausi-ilmoittautuminen löytyy muut toiminnot kategorian alta. Lukukausi-ilmoittautumista tekiessäsi tarkistathan yhteystietosi. Tarkistettuasi yhteystietosi pystyt ilmoittautumaan lukukaudelle. Ilmoittautuessasi lukukaudelle palvelu ohjaa sinut tarvittavien maksujen valintaan ja sitä kautta maksamiseen. Muut toiminnot kategorian alla löydät muutenkin henkilötietosi, jotka on hyvä aina päivittää, jos vaikkapa osoitteesi muuttuu. Erityisen tärkeää on, että sähköpostiosoite on oikein. Kursseille ilmoittautuessasi opettaja pystyy ottaa sinun yhteyttä vain tämän sähköpostin kautta. Jos yhteystietosi muuttuvat, voit muuttaa niitä yhteystiedot osiosta. Sähköpostin muutoksessa ota yhteyttä IT-tukeen. Oodin tärkeimpiin ominaisuuksiin kuuluu kurssien hakeminen ja niille ilmoittautuminen. Oodissa voidaan hakea kursseja hakuominaisuudella. Kurssihaku voidaan tehdä nimen tai tunnisteen perusteella, ja sitä voidaan rajata suodattimien avulla. Voit katsoa esimerkiksi lukujärjestyksessä se kurssikoodin ja kirjoittaa sen hakukenttään. Kurssin nimellä haettaessa nimeä ei tarvitse kirjoittaa täydellisenä. Sanalla taide haettaessa Oodi hakee kaikki kurssit, joiden nimessä on sana taide. Voit hakea kursseja myöskin kurssikuvausten kautta. Kurssikuvauksista avataan ensin korkeakoulun kurssit ja sieltä löytyvät kurssit laitoksittain. Sinulle tärkeät kurssikuvaukset löytyvät oman laitoksesi linkistä sekä taiteen laitoksen kieli- ja viestintäopinnoista sekä taide- ja teoriaopinnoista. Avaan median laitoksen opinnot. Itse kurssit löytyvät opetusvälilehdeltä. Kurssit on jaettu kategorioihin. Median laitoksella kategorioita ovat aineopinnot, tutkimusalueen opinnot, syventävät opinnot, kandidaatin työ. Avaan aineopinnot painamalla pientä plussaa otsikon nimen vieressä. Listassa näkyy nyt kyseiseen opetusoppaaseen kuuluvien kurssien opetus. Oppaaseen kuuluu median laitoksen kurssit lukukautena 2014-2015. Kuten useissa kursseissa näkyy, kursseille ilmoittautuminen on joko päättynyt tai kurssi on jo pidetty. Listassa kursseista näkyy seuraavat asiat. Kurssin nimi, sen tunniste, kurssin tyyppi,
eli onko kurssi varsinainen kurssi vai vaikkapa luento, kurssista saatavat opintopisteet, opettaja tai vastuuopettaja, kurssin aikataulu sekä kurssille ilmoittautumiseen liittyvät toiminnot. Etsi nyt kurssin, johon ilmoittautuminen on edelleen mahdollista. Hakiessani kurssia, kurssi aukeaa samanlaisena listana kuin kurssikuvauksien kautta. Kuten huomataan, listassa löytyy linkkejä erilaisiin paikkoihin. Toiminnon, tunnisteen ja nimen alla löytyvät linkit sekä opettaja on sähköpostilinkki. Nämä linkit johtavat eri paikkoihin. Opettajan linkki ohjaa lähettämään hänelle sähköpostia. On tärkeää huomata, että nimestä ja tunnisteesta lähtevät linkit eri paikkoihin. Tunnisteen linkin kautta päädytään opintojaksoon. Opintojakson sivu on kurssin yleinen sivu, koska tahansa kurssia järjestetäänkään. Opintojaksosivulla löytyy tietoja kurssista, kurssin asemasta, tasosta, opettajista, opetusperiodeista, työmäärästä, osaamistavoitteista, sisällöstä, toteutustyömuodosta ja arvosteluperusteista sekä arvosteluasteikko. Tärkeää on myös huomata opetuskieli. Opintojakson sivun alareunassa löytyy myöskin meneillä oleva ja tuleva opetus. Eli kurssitunniste eli koodi ohjaa opintojakson sivulle. Palaan takaisin äskeiseen listaukseen painamalla WebODin omaa takaisin-nappulaa. Kurssin nimi taas linkkaa opetustapahtumaan. Eli yksittäisiin opetuskertoihin, mitä kurssista järjestetään. Opetustapahtuma-sivulla on suppeammat tiedot kurssista. Jos tarvitsisit laajempaa tietoa kurssista, voisit klikata täältä Näytä opintojakso-nappulaa, joka siirtäisi sinut opintojakson sivulle. Opetustapahtuman kautta löytyy myös tarkemmat kurssin aikaan ja paikkaan liittyvät tiedot. Joskus kurssin tietoja laitetaan lisätiedot osaan. Tässä sinne on laitettu kurssin tapahtumapaikka. Opetustapahtuman sivun kautta voit ilmoittautua kurssille. Palaan kuitenkin vielä edelliselle sivulle. Kurssilistauksessa oleva toiminnot-osio saattaa olla hieman hämmentävä. Kyseisen kurssin kohdalla siinä lukee ilmoittautumiseen. Usein siinä lukee ilmoittaudu. Kuitenkaan itse linkki ei ole varsinainen toiminto, vaan se ohjaa sinut vain samalle opetustapahtumasivulle kuin kurssin nimikin. Katsomme nyt kurssille ilmoittautumisen. Kun olet avannut opetustapahtuman sivun, voit katsoa ilmoittautumistietoja. Ilmoittautuminen osiossa löytyy tosiaan tarkempi aika ja paikka kyseiselle kurssille. Tämä kurssi järjestetään 10. elokuuta-14. elokuuta, 17-21. sekä 24-28. elokuuta. Joka päivä 10-14. Opetustapahtuman aikataulu voisi olla ilmoitettu vaikka myöskin 1. elokuuta - 1. joulukuuta maanantaisin kello 10-16. Jos sinulla on kysyttävää kurssin aikatauluista, ota yhteyttä kurssin opettajaan. Voit ottaa yhteyttä opettajan sähköpostilinkin kautta. Näet linkin sähköpostin, kun katsot selaimesi vasempaan alakulmaan. Vasemmassa reunassa näkyy ilmoittautumisen tiedot. Ensinnä alimpana siinä lukee ilmoittautumisaika, koska ilmoittautuminen aukeaa ja koska se sulkeutuu. On hyvä katsoa kurssit ja niiden ilmoittautumisaika etukäteen. Kun kurssin ilmoittautumisaika aukeaa, kurssille pääsevät nopeiten ilmoittautuneet opiskelijat. Kurssien hyväksymiskäytänteet kuitenkin vaihtelevat laitoksittain, joten voit tarkistaa asian pääaineesi tai ohjelmasi opintokoordinaattorilta. Ilmoittautumisajasta on hyvä myös huomata, että ilmoittautumisaika 15.6. kello 9 ei pakosti tarkoita juuri tasan 9. Ilmoittautumisaika avataan manuaalisesti, joten kurssin ilmoittautuminen voi aueta hieman aiemmin tai hiukan myöhemmin. Ole siis valmiina ODin ääressä, jos kovasti tahdot jollekin kurssille. Ilmoittautuminen osion oikeassa reunassa näkyy 2 lukua. Kurssille mahtuvat opiskelijat ja sille ilmoittautuneet opiskelijat. Eli tälle kurssille olisi vielä 1 paikka vapaana.
Jos ilmoittaudut kurssille sen täytyttyä, päädyt varasijalle. Voit myöhemmin tiedustella kurssille pääsyä joko omalta opintosihteeriltäsi tai kurssin opettajalta. Ilmoittautuminen onnistuu niin, että ilmoittautumisen osion laatikossa on hakanen. Ja tämän jälkeen painetaan Tallenna ilmoittautuminen. Kun olet painanut Tallenna ilmoittautuminen nappulaa, tulee tiedot onnistuko vai epäonnistuko ilmoittautumisesi. Minun ilmoittautumiseni onnistui. Jos ilmoittautuminen epäonnistuu, siitä tulee tarkennus, minkä takia näin kävi. Useimmiten syy liittyy siihen, että kurssi on täynnä ja sinut on sijoitettu varasijalle tai että sinulla ei ollut opinto-oikeutta kyseiseen opetustapahtumaan. Painoin takaisin nappulaa ja päädyin samaan opetustapahtuman sivulle. Nyt näen, että ilmoittautumiseni on rekisteröitynyt. Ilmoittautumisosan laatikko on vaihtunut kiinteäksi väkäseksi. Ja ilmoittautumisen perumista varten on peru-toiminnon alle tullut laatikko. Voisin siis tästä perua ilmoittautumiseni kurssille. Kun olen ilmoittautunut kaikille haluamilleni kursseille, käyn tarkistamassa aikatauluni vielä ilmoittautumiset osion alta. Ilmoittautumisosassa näkyy kaikki kurssit, millä olette ilmoittautuneet. Tärkeää on katsoa ilmoittautumisen status. Jos statuksessa lukee varsinainen ilmoittautuminen, ilmoittautuminen on onnistunut. Kun olet ilmoittautunut haluamallisen kursseille, tulee sinun tarkistaa kaikki aikataulut. WebOD ei osaa tehdä sinulle lukujärjestystä ilmoittautumisesi perusteella. Joudut siis käymään opetustapahtumat lävitse ja katsomaan niiden aikataulut. Jos sinulle tulee päällekkäisiä aikatauluja, voit kysyä mahdollisuutta suorittaa näitä kursseja suoraan opettajalta. Jos huomaat, että et voikaan osallistua jollekin kurssille, tulee sinun peruuttaa ilmoittautumisesi. Tämä on todella tärkeää, jotta kursseille pääsevät ne ihmiset, jotka sinne todella haluavat. Jos haluat peruuttaa ilmoittautumisesi, voit tehdä sen ilmoittautumiset sivun kautta painamalla Poista ilmoittautuminen ja vielä varmistaa se painamalla uudestaan Poista ilmoittautuminen. Tällöin kurssi ei näy enää ilmoittautumisissasi. Jos kurssin ilmoittautuminen on sulkeutunut, et voi enää peruuttaa ilmoittautumistasi itse WebODissa. Ota tällöin yhteyttä joko opettajaan tai opintokoordinaattoriin, jotta he voivat poistaa sinut listalta. Kun olet ilmoittautunut kurssille ja käynyt sen, tulee kurssin suoritus sinulle näkymään Suoritukset sivulle. Suoritukset-osiossa näkyy kurssin tunniste, nimi, opintopistemäärä sekä arvosana tai hyväksytty. On hyvä tarkistaa suoritukset ainakin puolen vuoden välein. Jos suoritusta ei jostain syystä näy, kannattaa ottaa yhteys suoraan opettajaasi.